Keskusrikospoliisi tutkii, onko valtion ylimpään johtoon kohdistunut kunnianloukkausrikoksia internetissä. Epäiltynä on tamperelainen yksityishenkilö. Pääministeri Matti Vanhasen mielestä jutun selvittäminen on tarpeen, jotta internetin loukkaaville kirjoituksille ja kuville löytyy jokin raja. KRP:n Tampereen yksikkö on kesästä alkaen tutkinut, onko esimerkiksi näiden sivujen teksti- ja kuva-aineiston tekijä syyllistynyt rikoksiin. Epäilyt rikosnimikkeet ovat törkeä kunnianloukkaus ja kiihottaminen kansanryhmää vastaan. Kohteena ovat olleet lähes kaikki Suomen huippupoliitikot ja vähemmistöt. Presidentti Tarja Halonen on ollut tietoinen KRP:n tutkinnasta ja mahdollisesta asianomistaja-asemasta jutussa. Presidentin lehdistöpäällikön mukaan Halonen on ilmoittanut, ettei hän halua puuttua asiaan. Pääministerin KRP oli yhteydessä keväällä. Viranomaisten toive oli, että Vanhanen antaisi suostumuksensa nimen käyttöön tutkinnassa. Täällä on yleisempää merkitystä, ei niinkään henkilöni liittyvää ja olen kertonut, että olen siihen valmis, mutta teen lopullisen, ikään kuin oman lopullisen lupani annan vasta sitten, kun näen todella siitä, että mistä on kyse. Eli sen jälkeen, kun esitutkinta on valmistunut? No joo, kyllä. Toisin sanoen, pääministeri saattaa viedä mahdollisen kunnianloukkausjutun asianomistajana oikeuteen asti. Vanhasen mielestä kukaan ei tätä nykyään kanna vastuuta netin loukkaavista kirjoituksista ja kuvista. Tietysti ehkä ajatuksena on myös, että haettaisiin yksi keissi, joka katsottaisiin loppuun, että missä kulkee se raja, mitä ei pitäisi ylittää. Jos sen ylittää, niin siitä tulee sitten edesvastuu. Keskusrikospoliisi on tehnyt jutussa oikeusapupyynnön tiettävästi Yhdysvaltoihin. Jutun syyteharkinnan tekevä valtionsyyttäjä sanoo, että tämänkaltaisissa jutuissa ongelmana on luotettavasti selvittää sivujen tekijä esimerkiksi silloin, jos palvelin on ulkomailla. Se edellyttää usein tällaisten liikennetietojen saamista ja ei ole ollenkaan varmaa, että voidaanko sellaisia saada ulkomailta. Suomi sai tänään YK-raportin Israelin heinäkuisen